tosiaan ollaan, tässä on King Joe, 23-vuotias, ja aion esittää ensimmäisenä biisin nimeltä Dance With Me. Tässä on mun partneri tänään. Yes, moikka moi. Oho, kovalla ollaan. Mä oon Onni Koponen, 19-vuotias opiskelija tällä hetkellä. Opiskelen matkailualaa tuolla Keski-Uudellamaalla. Mun mielestä on siistiä olla täällä tänään sen takia, että tää on myöskin mun mielestä tosi tärkeä aihe. Ja mä oon ite esimerkiksi nuorempana poikana ollut joskus kiireellisesti sijoitettuna, niin mun mielestä on kiva kuulla, että jengi oikeasti kiinnostaa ja tässä tehdään tutkimuksia ja halutaan parantaa myöskin Suomessa ja Pohjoismaissa lasten ja nuorten hyvinvointia. Jes, mä itse olen poettina opiskelija, tai ainakin yritän olla, että on hirveästi käytyä siellä koulun puolella, mutta 21-vuotias Espoosta. Teen räppiä. Mutta eiköhän mennä ekaa biisiin, King Joe, let's go. Loistavaa. Jos haluaa tanssia mukana, niin totta kai saa. Saa ihmeessä nousta seisomaan ja suvittaa. Okei, mä pistän käsi yhteen. Oh, you're looking mighty fine, a true star. There's no reason to be shy, no matter how you move yourself, it just feels so right. Let the beat take control. I really want you to feel whole. You know you want to dance alone. Oh. So let's go. Kaikki mukaan. I want you to dance with me. Nyt saa tanssia, eiks niin? Dance like nobody's watching. Tonight, I just want you to have fun. You and I, we don't care who's watching us. Feel the beat in your soul. This feeling can't be outdone. Oh, your smile is brighter than any light. And when you dance, you're so full of life. Just let yourself get wild. So let's go. I want you to dance with me. Yeah, dance with me. Let it move your feet. Let it move your feet. Yeah. Okay, let's go. I said dance, don't think, or you'll never get to feel like this. I said dance, don't think, I wanna see all your moves and tricks. I said dance, don't think, or you'll never get to feel like this. I said dance, don't think, I wanna see all your moves and tricks. Viimeisen kerran. I want you to dance with me. Let this rhythm move your feet. Got it. I said, I want you to dance with me. Dance like nobody's watching. It was Young Michael Jackson, King Joe. What's up, what's up, hey. No nyt tosiaan meitsi esittää täällä biisin, mikä on vedetty ainoastaan kerran livenä. Mä haluaisin tuoda sen tänne. Mä en ole ihan varma edes kaikista sanoista, mutta mä haluaisin tuoda sen teille. Se antaa vähän näkökulmaa lähiönuoren elämästä. Vaikka Espoo siltä ei kuulostakaan. Mutta. Biisin nimi on siis Elämän kulu.
Jos biitteihin pystyy tuoda vähän lisää volyymiä, se olisi tosi jees. Se on poettinen. Vuosi on siis 2016. Yes. Katsotaan mitä hommaa tästä menee. Jos tää nyt yhtään mihinkään tästä menee. Pystyykö pikkasen volyymiä nostaa tähän taustalle? Yeah. Wow. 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 Studiolla omissa maailmois, aikaani tapan, kuvioita homin maineest, vaivalla lapan. On venailu täällä jo muutama tunni, kelailu kävisikö maistamaan sumpi, melkoja pystykään maksamaan tuski. Kerropa mistä mä keksisin hunti, jonkun perään huutaa, jotain mun sun mielestä karu kirjateeksi. Etis nostella mitäpä sitäkö, ohjassa potevaa päiväkerran, niin kuivari tulevaa jos jokaisin vielä. Niin kympärin solkena huutasin etua pöytäni kolmea frekkua visseen, jotain epäsopivaa. Viilemmät sit sit pystykään poistumaan Espoosta kallia, vitullinen matka, Röömerin katuja tyhjiä ollaan. Säännöt ja hatkat, säännöt ja mailikat. Paina, paina, lainausmerkeis, tähän tulee kertsi, ha! Mikä? Ihme on kertsi, tarkoituksen olla jotakin mieleen painuva. En mä halua, että sä muistat mua, ei musta jääkään vainua. Lainausmerkeis, tähän tulee kertsi, ha! Mikä? Ihme on kertsi, tarkoituksen olla jotakin mieleen painuva. En mä haluu, et sä muistat mua, ei musta jääkään painua. Pysynyt koulussa, pysynyt polkua. Poika parka, tilaisuus teki siit varkaan. Putos oravan pyörästä ja tajus antaa itsellensä jotain vittu pysyvää. Tajus ettei elitiltä tarvitse lupa kysyä. Tajus et on tolkutonta tyhjästä maksaa. Tajus että duunari on ainut joka maksaa. Tajus että ihmisen keskenänsä sotii. Tajus että ollaan maapallon loisi ja rotii. Tajus että kukaan ei ota meistä koppii. Tajus että tajumalla tajutonta oppii. Tajus että pelko luo turvan tarpeen. Takulla se iso herra antaa sulle anteeks. Mitä haju tulevast, eikä nykytilanteest. Istuthan vaan somessa, niin pystyt muita ihailee. Lainausmerkeis, tähän tulee kertsi, ha! Mikä? Mikä? Ihme on kertsi, tarkoituksen olla jotenkin mieleen painuva. En mä haluu, et sä muistat mua, ei musta jääkään vainua. Lainausmerkeis, tähän tulee kertsi, ha! Mikä? Ihme on kertsi, tarkoituksen olla jotenkin mieleen painuva. En mä haluu, et sä muistat mua, ei musta jääkään vainua. Peace out, what's up? Se oli Poettinen, kiitos Poettinen. Rauha ja rakkaut kaikille. Me kerrotaan musiikille erilaisia tarinoita. Se on se, mitä me tehdään. Tää seuraava kappale on semmonen kappale, tää on mun kappale. Mun oma, ja siis tää on semmonen, minkä mä esitin, niinku moni tietää, niin me Suomessa yleensä päästään joskus ysiluokalta toivottavasti. Ja mä pääsin ysiluokalta, ja yleensä ysiluokalla on aina se yksi oppilas, joka pitää puheen. Niin sit mä päätin, että mä oon se oppilas tänä vuonna, tai sen tänä vuonna 3-4 vuotta sitten. Joo, mä oon niin nuori vielä. Mut ja mä sit pidin sen puheen silleen, että mä räppäsin sen. Ja mä haluan esittää sen, mitä mä sanoin silloin niille mun ysiluokkalaisille tovereille, niin mä haluan sanoa nämä samat asiat teille. Mä oon siis Arabian rannan peruskoulusta käynyt. Jos joku on Arabian rannasta, niin shoutoutit Arabiaan, mutta eiköhän laiteta pyöriin. Saakohan tähänkin vähän biittiä lisää volyymiä, että saadaan vähän lisää nostettua sitä, jos mitenkään pystyy. Ääni nuoruudesta. Yes, ole vast nuori. Eli elämäs vasta alus, jokainen hetki minkä mä oon kokenut, ne on kasvattanut. Takas paluu ei oo mahdollista, mä en takas haluu, jokainen muista. Mun aivoissani on mua vahvistanut, varmistanut, et on huomiselle lippu varattu. Juna, joka kulkee eteen, mut ei enää takastuu. Muistoi mieleen palautuu, siitä kuinka aloitimme. Varoititte, että joskus vielä takas tahtoisitte. Arvostaakaan sitä, nyt omasta tahdosta mä oon pitänyt kiinni, että pelkät hyvät arvosanat lisääntyy. Mä oon nähnyt peruskoulu
hyvät sekä pahat ajat. 9 vuotta kasvanut, mä oon ihan täysin samas paikas. Muistelkaa ekaa luokkaa, muistelkaa lähtöä eskarista. Silloin ei mietitty 9 luokan päätös. Spettari. Muistakaa toverit, et ne on ollut papereita ennenkin. Siksi muistan ennemmin mun koulukavereita. Meidät opetetaan elämään täällä, niin kuin ei jos mitään pelättävää. Opit enemmän kun sä elämää näet, parempaa maailmaa tehdään tänään. Toivon kaikkia hyvää jatkoa varten, me pystytään siihen jos tahdotaan tarpeeksi. Vaikka menneisyys vajoaa taakse, vanhoja muistoja arvostakaamme. Meidät opetetaan elämään täällä, niin kuin ei jos mitään pelättävää. Opit enemmän kun sä elämää näet, parempaa maailmaa tehdään tänään. Toivon kaikkia hyvää jatkoa varten, me pystytään siihen jos tahdotaan tarpeeksi. Vaikka menneisyys vajoaa taakse, vanhoja muistoja arvostakaamme. Musta ei tuu mitään jos mä en tee mitään. Jos tahdo olla jotain, niin se vaatii duunia ja treeniä, hyvää yhteishenkeä. Yhdessä luodaan ja tämän eteen opiskellut 9 vuotta. Mä oon tehnyt kaiken itteni puolesta. Ja mä tahdon lähteä täältä sittenkin huomenna. Mut mä oon jo vauhdis menos eteen, liian vaikeet pysähdellä. Nää muistot sydämessä, sikä haikeet hyvästellä. Kokenut paljon kaikenlaista, siksi teit voin kiittää siitä, että mulla on ollut koko ajan jotain, mistä pitää kiinni. Peruskoulussakin ollaan vain sen tasan kerran. Ja siksi se oli mulle liian vaikeet ajatella, et mitä mä teenkään ens helmikuus. Arabia, I won't ever forget this school. Kama jos kaikki loppuu aikanaan, kaikella on oma päätöspiste. Muistot on painavat, niillä on paikka takana, niin jääköön sinne. Meidät opetetaan elämään täällä, niin kuin ei ois mitään pelättävää. Opit enemmän kuin sä elämää näet, parempaa maailmaa tehdään tänään. Toivon kaikkia hyvää jatkoa varten, me pystytään siihen jos tahdotaan tarpeeksi. Vaikka menneisyys vajoaa taakse, vanhoja muistoja arvostakaamme. Meidät opetetaan elämään täällä, niin kuin ei ois mitään pelättävää. Opit enemmän kuin sä elämää näet, parempaa maailmaa tehdään tänään. Toivon kaikkia hyvää jatkoa varten, me pystytään siihen jos tahdotaan tarpeeksi. Vaikka menneisyys vajoaa taakse, vanhoja muistoja arvostakaamme. Kiitos. Toivon kaikkia hyvää jatkoa varten, me pystytään siihen jos tahdotaan tarpeeksi. Vaikka menneisyys vajoaa taakse, vanhoja muistoja arvostakaamme. Kiitos. We have one last song. Kiitos erittäin paljon. Tämä äsken biisi oli kaikille niille rakkaille 9-luokkalaisille, jotka pääsivät mukaan samaan aikaan, on nyt valmistunut lukiosta, nyt jatkanut yliopistoihin tai ammattikorkeakouluihin, osaan himas. Mutta kaikki kulkee omaa polkuun. Mennään Jonathanin King Joan vikaan biisiin. Tämäkin on tosi groovy biisi, eli jos on semmoinen fiilis, että haluaa vähän heilua ja tanssia. Helpot sanat myöskin kyllä pystyy opetella tässä kertsin aikana. Loistavaa. Laitetaan homma käyntiin. Biisin nimi on tosiaan Oma Itses. Oma Itses. Näyttäkää mihin teistä on tanssioin, hä? Neinit ja kunnit, nyt jos korkea aika avautuu. Mennään pikkuhiljaa eteen, asiat kasannu. Tää biisi on suunnattu kaikille suomalaisille ja ulkomaalaisille. Avatkaa silmän, niin huomaatte mitä tapahtuu. Kaikilta katoo kota oma persoonallisuus. Nykyään vaan seurata muita, et vois olla cool. Yks pieni vinkki, sä et voi koskaan olla kukaan muu. Mut se on aika harmi, kun ainoa hauska pitopaikka nykyään on baari. Mun jät ja kunnit väittää menevänsä pitää hauskaa. Mun totuus on, et toi on ihan täyte shaibaa. Mun jät väittää ennen menee vaan tanssi. Vaikka suuri osa menee etsii uutta romanssia. Kunnelka ei oo rahaa lompakois enää. Kun ne tullaan kaiken baares, vaikkei ylennetty pesää. Let's mennä, ei! Oma itses, muiden mielipiteet painuko hiiteen. Älä yritä käytäty niin kuin muut. Muuten et tuu koskaan erottuu. Näin on, oma itses. Muiden mielipiteet painuko hiiteen. Älä yritä käytäty niin kuin muut. Muuten et tuu koskaan erottuu. Älä muuta itses jonkun tietyn takia. Jos ei huomaa miten upea oot, ei ansaitse sua laisinkaan. Säilytä oma tyylis ja tapas. Meitsi kokeili ja nyt mä seison lavalla. Mun motto on be happy. Ja jos meitsi siinä onnistuu, niin mikset voi säkin. Tänne eteen saa mä tulla. Mä alan pikkuhiljaa uskon naisi. Kun ne sanoo, että kaikki kundit on ihan samanlaisia. Kundit yrittää mainen takia saada vaan pesä. Sori mut sillä asenteella ei tuu sama ketä. Naisi pitää oppia arvostaa. Älä käytä niitä hyväksesi vaan kuuluakses porukkaan. Myöhemmin valehella ei kuin paljon on saanut. Vaikkei edes barbaranu kenkassa on maannut. O oma itsesi. Se on ainoa tapa saada oikees respektiin. Sit mennään. Ei!
oo oma itses. Muiden mielipiteen painuko hiiteen. Älä yritä käytäyty niin kuin muut, muuten et tuu koskaan erotuu. Ei oo oma itses. Muiden mielipiteen painuko hiiteen. Älä yritä käytäyty niin kuin muut, muuten et tuu koskaan erotuu. Nainen, jos oot helppo, älä esitä vaikee. Loppujen lopuksi kundikin aikoo saada tarpeen. Turha esittää, et haluu jotain vakavaa, kun sua on hoideltu ja playattu ihan kuin jotain kitaraa. Jos oot vielä nuori, niin riehu jo suvitaa. Ei sua silloin teko pyhä, syytöksillä voi tulittaa. Oo oma itses, niin elämäs voi kukoistaa. Aurinko kipaistaa, kun sulla on oikeesti hauskaa. Ota riskejä, kokeile uusi juttu. Sun saattaa olla päivän lopuksi enemmänkin tuttui. Mut älä anna se mun tasoa ihmisenä. Kaks namaisuudelleen moni rauhassa voi elää. Vie mennä! Selän takas raiva ihmisis. Koska kaverit yleensä tekee niin. Yrittäkää pitää tää mieles please. Loppujen lopuksi kukaan ei oo toistaan parempi. Kohta mennä! Nyt jos osaa sanoa, niin saa laulaakin. Erotuu! Ei! Oo oma itses, muiden mielipiteet painuko hiiteen. Älä yritä käytäytyä niin kuin muut, muuten et tuu koskaan erotuu. Mitä se menee? Oo oma itses, muiden mielipiteet painuko hiiteen. Älä yritä käytäytyä niin kuin muut, muuten et tuu koskaan erotuu. Oo oma itses, oo oma itses, itses, oo oma itses. Kiitos. Jei! What's up? King Joe! Mä olin Kopo, täällä on Poettinen. Me oltiin Track Factoryn nuoret. Mä haluan kiittää teitä kaikki siitä, että me saatiin tää mahdollisuus tulla tänne ja vähän liksaakin. Mut jes, seuraava kertaa. Täytyy hei antaa teille ihan mieletön kiitos. Mä voin kertoa, että 8 tuntia paikallaan istunutta seminaariyleisöä ei kovin usein saa näin helposti lavan eteen. Eli iso kiitos hei vielä kerran Track Factory, King Joe, Kopo ja Poettinen. Jes, ja päivä alkaa olla sitten virallista osuutta. Tai virallinen osuus alkaa olla pulkassa. Mä kuulin, että Sirkuslämpiössä on vielä maksuton iltatilaisuus, on tietenkin kaikki aktiivisesti tästä seuraavaksi hipsii. Ja huomenna seminaari jatkuu ja aiheena on sisotea ja palvelujärjestelmää ja peruskoulua ja kaikkea muuta tärkeää ja mielenkiintoista. Kiitos ja nähdään jälleen.